niin, tervetuloa sitten virallisesti tähän Avadifo ry:n järjestämään webinaariin, jossa lähdetään nojatuolimatkalle Ugandaan. Jos vähän kerrotaan, ketä me tässä ollaan, osa on ehkä tuttujakin jo, mutta kuvassa näkyy siis kaksi äänessä olevaa tänään, eli Mira ja Juha. Ja mä oon tosiaan Mira Kivistö ja aikanani jo miettinyt, että kauheasti tekisi mieli maailmaa parantaa. Joskus 5-vuotiaana halusin jo YK:n pääsihteeriksi, mutta sitä minusta nyt ei sitten tullut. Mutta et kuitenkin on opiskellut siis paitsi kansainvälistä markkinointia kauppakorkeassa, niin sitten kansainvälisiä suhteita Åbo Akademissa. Ja pitkään mietin sitä, että kyllä toi YK-ura voisi olla kiinnostava, vaikka sitten luovuin sittemmin siitä YK:n pääsihteerihaaveesta, mutta sitten vei matkailu ja nykyisin koulutus mennessänsä ja tavallaan tämä jäi, mutta se toive siihen vapaaehtoistyöhön eli pitkään ja mä mietin, että mitä mä voisin lähteä tekemään, koska en ole kaivosinsinööri, en ole lääkäri, en ole sairaanhoitaja, semmoiset, mitkä tyypillisesti esimerkiksi vapaaehtoistyössä ja tämmöisissä kehitysyhteistyöprojekteissa tarvitaan tämän tyyppistä osaamista. Mutta sitten löytyi Naisten Pankin tämmöinen Skills Donation-ohjelma vuonna 2019 ja he haki ihmisiä, jotka voisi rakentaa Business Skills Training-ohjelmaa näissä kolmannen maailman maissa, tässä tapauksessa Ugandassa. Ja hain mukaan siihen ohjelmaan ja tosiaan tulin valituksi ja lähdin vuonna 2019 syyskuun lopussa sitten Ugandaan ja siellä tapasin sitten tässä kuvassa vasemmalla näkyvän Harrietin, joka oli silloin paikallisen järjestön kouluttaja, koordinaattori. Ja meillä heti synkkasi tosi hyvin alusta alkaen, että me kutsutaankin toisiamme, niin kuin hän on minun Afrikan siskoni ja minä olen hänen suomalainen siskonsa. Ja sitten tosiaan mulla oli tarkoitus lähteä vielä sitten seuraavana vuonna 2020 jatkamaan tätä projektia, mutta kuten kaikki tiedämme, tuli korona, se jäi. Ja tämä projekti sitten siellä päättyi ja Harriet jäi ilman työtä ja tarve tosiaan niin kuin tälle koulutukselle siellä on suuri. Ja sitten me Harrietin kanssa mietittiin, että ehkä me pystytään tätä lähteä niin kuin omin toimin viemään eteenpäin. Ja niin sitten syntyi idea Avadifosta ja tosiaan sen perustimme sitten yhdessä Juhan ja muutaman muun hyvän ystävän kanssa. Haluaisitko sä tosiaan Juha kertoa vähän, että miten sinä päädyit tähän mukaan? Joo, moi kaikille. Sen lisäksi, että on Miran puoliso, niin mun teki vaikutuksen tietysti tämä Miran saama kokemus silloin 2019 Ugandassa erityisesti tietysti olin iloinen, että hän oli löytänyt niin kuin mahtavan kouluttajan ja hyvän tyypin sieltä ja sillä tavalla niin kuin, tiesi, että jos tässä nyt jonkunnäköistä toimintaa saadaan aikaiseksi, niin se on niin kuin hyvissä käsissä ja varmasti menee niin kuin apu perille ja näin poispäin. Et siinä mielessä oli tosi kiva lähteä tähän sitten mukaan ja saatiin onneksi sitten muutamia muita kans mukaan tähän hommaan, niin siltä pohjalta. Kyllä, ja tosiaan 2 vuotta ehti järjestö olla toiminnassa, kun tehtiin sitten ensimmäinen tällainen kenttämatka. Ja niin kuin mulla ja Harrietilla oli jo alun perinkin ideana, että tämä on paitsi tavallaan autetaan siellä toimintaa justiin niin kuin kehittymään tai yhteisöjä ja yhteiskuntaa sinänsä kehittymään kouluttamalla ihmisiä pienimuotoiseen yrittäjyyteen, niin meillä oli myös ajatuksena, että tavallaan lisätään tämmöistä kulttuurien välistä yhteisymmärrystä ja kulttuurivaihtoa, eli toivottavasti näitä kenttämatkoja on sitten jatkossa tulossa lisääkin. Mutta ehkä muutamalla sanalla nyt Avadifosta vielä, kenelle tämä on uusi tuttavuus, niin toi nimi Avadifo tulee Ugandan luoteisosassa puhutulla Lugbaratin kielellä sanasta kiitos. Ja se, minkä takia se valikoitui järjestön nimeksi, on se, että silloin kun mä 2019 olin siellä ensimmäisen kerran, me mentiin sinne ihan niin kuin puskiin maalaiskylään viidakon läpi. Hyvä kun tien, niin kuin siinä oli todella ruoho, mulla on siitäkin videoa edelliseltä reissulta, ei katsota sitä tässä nyt, mutta siis ihan todella niin kuin semmoisen villin viidakon läpi autolla vihreän seinän läpi ajaen ja yhtäkkiä sieltä tulee kauniisti pukeutuneita naisia, jotka heiluttaa lippua ja laulaa Avadifo, Mira Avadifo. Eli kiitos, että tulen sinne ja vielä minun nimeni. Niin se oli jotenkin niin koskettava
hetki, että se varmaan säilyy ikuisesti mielessä, niin oli jotenkin hyvin selkeää, että tämä tulee olemaan myös meidän järjestön nimi, koska tämä osoittaa sitä oikeastaan kiitollisuutta, mitä tietyllä tavalla totta kai he kokevat, että me autamme heitä, mutta myös sitä kiitollisuutta, mitä me voidaan länsimaissa kokea, että meillä on myös mahdollisuus, meillä on sen verran parempi tilanne, että meillä on mahdollisuus auttaa heitä. Ja me voidaan myös oppia heiltä jotain ehkä elämän asennetta esimerkiksi. Tämä on tosiaan ihan yleishyödyllinen voittoa tavoittelematon yhdistys, perustettu tosiaan 2021. Ja ajatuksena on, että me pystyisimme jossain vaiheessa myös niin kuin laajentamaan toimintaa muihinkin kolmannen maailman maihin, mutta nyt tosiaan aloitetaan tuolta Ugandasta ja Aruasta, missä meillä on loistava kouluttaja Harriet. Ja me halutaan tosiaan auttaa nimenomaan ihmisiä auttamaan itse itseään, eli hankkimaan sitä omaa toimeentuloa. Se on hyvin köyhää maaseutua, jossa ei ole kauheasti työmahdollisuuksia. Siellä pitää työllistää itse itsensä, mutta se ei ole ihan helppo. Eli me koulutetaan ja neuvotaan näissä asioissa. Tehdään ihan täysin vapaaehtoisesti tätä työtä. Ainoa korvausta saava henkilö on juuri Harriet Ugandassa. Siellä ei ole minkäännäköistä sosiaaliturvaa ja voitte kuvitella, että 2 pojan yksinhuoltaja äiti jäi työttömäksi ja hänellä ei ollut minkäännäköistä toimeentuloa, niin tosiaan hän tekee tätä kyllä suurella sydämellä, mutta meidän niin kuin justiin vähintäänkin kohtuullista siitä hänelle maksaa. Mutta valitettavasti ei olla vielä pystytty häntä työllistämään täyspäiväisesti, eli toivottavasti sekin aika jossain vaiheessa tulee. Mutta nimenomaan hyvin matalalla vapaaehtoisorganisaatiolla, hyvin läpinäkyvästi, eli tosiaan voi olla ihan varma, että meidän kautta se apu todellakin menee suoraan sinne perille. Mutta se Avadifosta, en tiedä kuinka tuttu maa Uganda on, niin Juha voisi vaikka vähän kertoa meille Ugandasta. Joo, Uganda tosiaan tasavalta ja sisämaavaltio itäisessä Afrikassa. Ja vanhemmat ihmiset ehkä muistaa Idi Aminin, oli aika surullisen kuuluisa diktatuuri ja väkivaltainen aika siellä. Ja siinä on rajanaapureina on sitten vähän tunnetumpia Afrikan maita kuin Kenia, Tansania, Ruanda ja Kongon demokraattinen tasavalta. Ehkä Etelä-Sudankin nämä 3 viimeistä on ehkä myöskin vähän tunnetumpia näistä väkivaltaisuuksista, sisällissodista lähinnä, ja myös siitä, että nämä valtiot on hiukan sitten sekaantuneet myöskin toistensa tekemisiin ja näin poispäin, mutta tosiaan suhteellisen hyvä tilanne nyt tuolla Ugandassa. Toki niin kuin, yleiset ongelmat, mitä Afrikassa on, eli iso väestönkasvu, köyhyys. Siellä on, voi sanoa, että vaikka tuo virallinen väkiluku 2021 on ollut vajaa 46 miljoonaa, niin kyllä se on varmaan lähempänä 50 miljoonaa jo, että se syntyvyys on tosi kova siellä. Kampala löytyy tuolta Victoriajärven rannalta, pääkaupunki. Ja viralliset kielet on swahili ja englanti. Siellä on muistaakseni, oliko siellä 40 vai 50 eri paikallista kieltä. Ja usein sitten tuo englanti on niin kuin se, millä ne sitten keskenään keskustelee, mutta esimerkiksi nyt noissa kylissä niin englantia aika huonosti osattiin, eli se oli sitä Lukbaratin kieltä sitten, mitä tuolla käytetään. Ja valuuttana Ugandan shillingi, pinta-ala. Voi katsoa, että on kovasti pienen näköinen tuossa Afrikassa, mutta Afrikan mannerhan on ihan valtava. Sitä ei aina tajua, kun me katsotaan noita kaksiulotteisia karttoja, että kuinka valtava se Afrikka on, niin toi Uganda, pieni tummansininen alue tuossa, niin se on niin kuin 2/3 Suomen valtion koosta. Ja aika presidenttijohtoinen demokratia siellä, hiukan ongelmisen demokratian kanssa kyllä, mutta sanotaan näin, että ainakin niin kuin, tahtoa ja yritystä siihen demokratiaan löytyy. Joo, ja nyt itse asiassa ei otettu tähän demografista niin kuin kaaviota tai rakentaa, mutta siis hyvin nuorta väestöä. Nyt en muista, mikä olisi keski-ikä, mutta lapsia ja nuoria todella paljon. Mutta tosiaan Uganda siellä ihan päivän tasaajalla, eli itse asiassa Kampala on melkein päivän tasaajalla, ja Entebbe, jossa sijaitsee tämä Kampalan lentokenttä, on ihan siis muutama kilometri päivän tasaajalta, eli ollaan kyllä ihan siellä tosiaan niin kuin Afrikan sydämessä niin sanotusti. Ja sen voi vielä sanoa, että tämä Uganda, kun on
valtio, niin se on noin 1000 metrin korkeudessa pääosiltaan, elikkä siellä ei ehkä ihan niin kuuma ole, mutta toisaalta sitten taas UV-säteily osuu sitten vähän vahvemmin, kun se on siellä tavallaan korkealla tasangolla se maa, niin semmoinen knoppiasia vielä. Ja hyvin vehreä maa. Jo silloin ekalla kerralla mua yllätti se, että mä odotin jotenkin kuivaa, niin kuin justiin kun ollaan päivän tasajalla, mutta erittäin vehreitä ja kaunis luonto, todella kaunis maa. Ja siinä Victoriajärven rannalla, mutta sehän nyt on taitaa olla aika saastunut, että siellä ei kauheasti niin kuin virkistäytymismahdollisuuksia sen sijaan niin kuin oikeastaan ole. Hyvä, mutta lähdetään meidän matkaa kurkkailemaan sitten vähän tarkemmin. Eli Ugandaan saavuttiin sitten tämä oli itsenäisyyspäiväviikko joulukuussa 2023 ja mulla oli jo suu napsannut tälle Nile Special-oluelle. Siellä on erittäin hyvä paikallinen olut ja heti kun tultiin siihen hotelliin, niin hetihän meille sitten tarjottiinkin tuota olutta tai sai valita juoman, mutta ehdottomasti sitten Juhankin halusin maistavan hyvää olutta, niin saatiin olutpullot käteen ja siinä oli ihan tämmöinen viihtyisä hotellialue, joka sijaitsi itse asiassa ihan Victoriajärven rannalla. Eli sitten illalla mentiin tuohon rantaravintolaan siinä Victoriajärven rannalla ja pikkuhiljaa pehmeä lasku tähän Afrikkaan sitten, koska tosiaan oltiin menossa vähän eksoottisemmille alueille. Eli joku ehkä on nähnytkin, ollaan tuolla somessakin julkaistu meidän lähtövideo, missä tosiaan kerrottiin kaikista näistä valmistautumisista. Eli meillä oli tosiaan lavantaudit, kolerat ja keltakuume on pakollinenkin sinne, rokote- ja malarialääkitykset ja lähes kaikki, mitä tosiaan olla ja voi, koska oltiin menossa ihan sinne sitten maalaiskyliin ja ikään kuin viidakkoon. Mutta tämä oli aika pehmeä lasku sitten Afrikkaan. Ja sitten lähdettiin ajelemaan tosiaan koko päivän matka, vaikka kilometreissä ei ollut, mitäs Juha muistaako paremmin, 500-600 kilometriä? 500 kilometriä joo, suurin piirtein. Mutta vei koko päivän, koska tiet on erittäin huonossa kunnossa, semmoisia aivan järkyttäviä niin kuin justiin kuoppia ja muutama video tuolta on tulossa, missä ehkä voi vähän aistia sitä, niin matka kesti koko päivän, mutta sielläkin oltiin varattu sitten tämmöinen aika kiva, siis tämä on hotellin parvekkeelta, että tuo on ulkorakennus, mutta kiva hotelli siinä Aruan kaupungin laidalla, eli jos tällainen yhteinen matka jossain vaiheessa tehdään, niin varmaan kyllä nämä hotellit, mistä yövyimme, niin on hyväksi havaittu, eli semmoinen länsimaiselle mukavan pehmeä lasku siihen afrikkalaiseen ympäristöön. Ja siellä meillä sitten illalla oli heti Harriet vastassa. Oli aivan ihana justiin nähdä hänet 4 vuoden jälkeen ja vaihtaa kuulumisia. Toki ollaan sitten WhatsAppin ja Zoominkin kautta ollut yhteyksissä, mutta oli tosi mahtavaa tavata hänet. Ja hän oli meille suunnitellut tehokkaan 2 päivän ohjelman siellä Aruan alueella. Ja käytiin sitä sitten läpi ja tosiaan valmistauduttiin näihin kylävierailuihin, mutta tässä voisi ehkä katsoa yhden videon välissä, miltä tuo matkanteko näytti, kun oltiin tonne Aruaan matkalla. Mulla ainakin vähän hitaasti toistaa tuota videota, toivottavasti muilla näkyy paremmin. Tässä on tosiaan Miran mainostamaa vehreyttä ja vihreyttä ja tosiaan oli hyvin satanut, niin tässä sitten näitä Niilin alkulähteitä ja aikamoista vesimassaa sitten liikkui siellä ja oli hienon näköistä ja aika semmoista niin kuin afrikkalaisen vehreää. Joo, ja tosiaan siinä niin kuin Niiliä ylitettiin. Hyvä, mennään sitten takaisin sinne vierailuun. Tässä vähän vaihdellaan videoita ja kuvia tässä kollaasimaisesti. Ja sitten tosiaan tuossa vielä niitä matkakuvia muutama, eli tosiaan niin siellä vähän tulvia matkan varrella, eli tosiaan aika paljonkin sitä vettä välillä tulee, eli siellä niin kuin ihan taloja oli veden vallassa, että tavallaan kuivuus ei todellakaan siellä ollut se ongelma, että tällä hetkellä päinvastoin.
Ja sitten näkyy vähän sitä semmoista tosiaan, niin kuin miten siellä sitten pyörien päällä banaaniterttuja ja kaikkia ylipäänsä kuljetetaan. Naiset pään päällä, miehet sitten usein heillä on joku apuväline, pyörä tai mopo tai muuta. Ja vähän tuossa näkyy sitä katukuvaakin, eli paljon ihmisiä, justiin tyypillinen katukuva jossain kaupungissa ja kylässä. Ja tuossa näkyy vähän sitä niin kuin teiden kuntoa, eli tämä on kuitenkin yksi pääteistä. Ja siinäkin tosiaan niin kuin on vettä tullut niin paljon, että se oli ihan totaalisen poikki, koska siellä voi olla välissä ihan järjettömän isoja kuoppia, joita ei näe. Eli se oli hyvin siinä sitten meidän kuljettaja, tietysti oli hänelle vieraampaa aluetta, hän oli Kampalasta kotoisin, niin hän meni sitten kysymään paikallisilta, että siellä oli kaikki pysähtynyt muut, että niin kuin uskaltaako tuosta ajaa, mistä kohti tietä voisimme ajaa, että pääsemme tuosta ton niin kuin lätäkön ohi, koska siellä voi olla niitä syviä kuoppia ja siitä sitten vaan vauhdilla mentiin ja yli päästiin, mutta ihan tosiaan melkoista Afrikan massagea, niin kuin sanotaan, kun sä siellä heilut penkillä edestakaisin, koska se on tosi kuoppasta ja todella ihan mutkitellen joudutaan menemään ja ajamaan, niin ei, vauhdit on tosi hiljaisia. No, sitten oli se ensimmäinen kylävierailu. Ja tämä oli jännä siinä mielessä, että kylä, nimi on Vurra, sijaitsee ihan Kongon rajalla. Ja tuosta katsotaan, jos mä saisin teillekin suurennettua sitä, niin näkyy Kongon rajapyykki, Kongon demokraattisen tasavallan rajapyykki. Ja tämä kuva on otettu siltä Kongon puolelta. Itse asiassa Uganda on tuon rajapyykin toisella puolella, eli se tie kulki sieltä Kongon puolelta. Ja toki tiesimme, että kylä sijaitsee ihan Kongon rajalla, mutta ei meille ollut kerrottu, että me mennään Kongon puolelle ja kun se on rajavyöhykettä, niin meidäthän tietenkin pysäytettiin siinä rajalla ja kysyttiin passeja, ei paikallisilta, mutta meiltä. Ja me olimme tietenkin fiksusti päättäneet jättää passit sitten tallenlokeroon hotelliin ja mietin, että no tähänkö tämä nyt tyssäsi. Mutta onneksi sitten tosiaan niin kuin suomalainen ajokortti kävi ja henkilökortti tosin kyllä nyt pienen noottien ja nuhteiden kerran. Mutta pääsimme sitten ajamaan tuolle rajavyöhykkeelle ja tosiaan nyt tuli sitten myös Kongo bongattua. En tiedä voiko tuosta maapistettä itselleen laskea, mutta Kongon puolella käytiin. Ja tosiaan mentiin sitten sinne kylään. Siellä meillä oli apuna Alfred, joka oli meidät esitellyt, eli Harrietin esitellyt tänne Vurraan alun perin. Hän asui siellä lähempänä Aruaa, eli tätä kaupunkia sitten siellä Luoteis-Ugandassa ihan Kongon rajan lähellä. Ja hänellä oli tähän kylään niin kuin suhteita, niin hän oli Harrietille sitten esitellyt kyläläiset ja Harrietin kyläläisille. Ja tosiaan sitä kautta sitten päästiin tutustumaan ja hän oli meillä siellä oppaana. Ja tässä on sitten ikään kuin kylän vanhimmat Harrietin kanssa, eli tavallaan he meidät sitten otti vastaan ja toimi isäntänä ja emäntänä siellä. Ja sitten tuo takana oleva savimaja, mitä siellä on siis pääsääntöisesti asumukset, joissa he asuu, oli tämmöinen vierasmaja, johon sitten pääsimme istumaan. Ja meillä oli Harrietin lisäksi mukana myös Winner, joka on paikallinen naisyrittäjä. Eli hän on sitten tosiaan lähtenyt vielä niin kuin jatkojalostamaan niin kuin kassavajauhoa, jatkojalostamaan niitä tuotteita, joita hän tekee ja on erittäin hyvä esimerkki siitä, miten sitä omaa liiketoimintaa, pientä elinkeinotoimintaa voi kehittää. Ja meillä on semmoinen suuri haave, että me voitaisiin jonain päivänä paitsi työllistää Harriet ensin täysipäiväisesti, niin myös työllistää Winner, koska hän on aivan loistava esimerkki siihen, miten vähän miettimällä, jatkojalostamalla voi siitä toiminnasta tehdä kannattavampaa ja järkevämpää. Koska se, mikä siellä kiinnittää huomiota, on se, että kaikki tekee vähän samaa. Tien varrella kaikki myy yhtäkkiä banaaneja tai kaikki myy jotain tiettyä kuivattua kalaa. Eli siellä jotenkin tämä tämmöinen erikoistuminen ei oikein mennyt vielä läpi syystä tai toisesta. Mä kauheasti sitä yritin kysyä, että ei he siihen niin kuin ainakaan osanneet antaa syytä, miksi se ei olisi. Et itse ajattelin, että olisi järkevää, että yhdessä paikassa tien varrella, kun pysähdyn, niin saan sekä banaanit että kalat että muut hedelmät että jotain muuta. Mutta päinvastoin siellä on kaikki kalanmyyjät yhdessä kohtaa, kaikki banaaninmyyjät yhdessä kohtaa, niin tavallaan, jotta siitä tulisi kannattavampaa, niin ainakin näin meidän näkemyksen mukaan. Toki tässä meidän täytyy olla varovaisia. Se on meidän näkemys, me ei tiedetä, mikä siellä toimii, ja sen takia on hienoa, että meillä on tämmöinen Harriet ja Winner, jotka siellä sitten niin kuin pystyy kertomaan meille, että hei, tämä toimii täällä, tai sitten tämä ei toimi täällä. Mutta oli hienoa, että saatiin Winner mukaan tuonne vierailuille. Mutta se, mikä tuosta Vurrasta tosiaan niin kuin jäi erityisesti mieleen, oli se vastaanotto.
Katsotaan siitä kohta muutama video, että katsotaan nyt, voi olla, että tuo ääni tuossa videossa, nyt ainakaan Juhan videossa ei tuntunut kuuluvan, saa nähdä, kuuluuko mun videossa. Niin tosiaan tässä kuva siitä, Harriet jo hyppäsi heidän riveihinsä, mutta siellä tosiaan naiset laulaen ja soittaen tuli siihen vastaan ja tanssien ja sitten meillä oli lapset siellä vastaanottamassa ja rummutusta ja se oli jotenkin ihan käsittämätöntä. Ei ole tyypillistä tosiaan ugandalaista siinä mielessä, että mä olin aina ajatellut, että Afrikan ihmiset on kaikki kauhean iloisia ja hyvän tuulisia ja muuta, ehkä tämmöinen hyvinkin voimakas stereotypia. Kun mä menin silloin 2019 Ugandaan, niin se oli tosi yllätys, että monet on hyvin ujoja, hiljaisia, puhuu tosi hiljaisella äänellä. Sitä on tosi vaikea ymmärtää, paitsi englannin aksentti on myös erilainen, mutta myös se puhuu tosi hiljaa. Tuossa on muutama esimerkkikin videolla, jos vaan toivottavasti ääni saadaan kuulumaan, niin tosiaan tämä kyllä sitten vastasi sitä semmoista ilosta, energistä Afrikkaa, mikä jotenkin oli ollut semmoinen oma käsitys, mutta yleisesti ottaen ugandalaiset on loppujen lopuksi aika suomalaisen oloisia, että he on hyvin hiljaisia ja vaatimattomia. Mutta katsotaan, saadaanko tuon videon ääni, jos ei, niin näette ainakin sitä tanssia ja iloa siitä, mutta katsotaan, jos toivottavasti kuuluisi ääni ja laulukin. Laitetaan tuo päälle. Semmonen ja sitten toinen, sitten vähän mentiin sisälle taloon. Tunnelma ehkä välittyy, ääni tulee tänne ainakin vähän huonosti, mutta Mitä sanoit, Juha, kuuluuko ääni? ääni tuli vähän perässä vedeten, mutta varmaan se tunnelma niin kuin tuossa kuitenkin sitten Joo, välittyi. mutta Ja hyvä, meillä on, että kuului, koska joo, tosiaan tuosta sun videosta mun mielestä tuntui, ettei kuulunut ääni, niin saitte se vähän kuvaa siitä, eli voitte kuvitella, että oli melkomoinen. Mitäs Juha sanoo sulle? Mulle tämä oli nyt vähän, osasin jo ehkä odottaakin, koska olin kerran vastaavan kokenut, mutta miltä Juha susta tuntui? no olihan se suomalaiselle ihan ylitsevuotava ja hämmentävä, iloinen, mutta hämmentävä kokemus kyllä, että kyllä se pisti miettimään kyllä, että se oli tosiaan ylitsevuotavaa ehkä se vastaanotto, niin se on ehkä se oikea adjektiivi, mikä siitä tuli mieleen. Kyllä, mutta jotenkin aivan mahtavaa, mutta on ylitsevuotava ihan totta, että siinä tulee vähän semmoinen jo nolo-olo meille suomalaisille, mutta ei se auttanut muuta kuin mukaan ja bailaamaan. Ja mä muistan, että Harriet sanoi mulle jo silloin 2019, ilmeisesti verraten sitten muihin ihmisiin, joiden kanssa hän oli käynyt siis paljon kirkon ulkomaan avun projekteja, hän oli tehnyt aikaisemmin muutenkin, niin oli suomalaisten ja eri maalaisten kanssa, niin hän sanoi alun perin, että sunkaan on niin helppo mennä, kun sä lähet mukaan, niin kuin, että siellä me sitten jammailtiin ja Juhakin pääsi mukaan meininkiin, vaikka aluksi vähän olikin ehkä hämmentävää. Mutta joo, katsotaan sitten vähän Vurrankylän elämää ja tästä meillä on enemmän sitten kohta videoitakin. Harmi, jos tuolta nyt Juhan äänet ei kuulu, mutta tosiaan niissä ei ehkä niin informatiivista. Tosin Harriet jossain selittää sitä, mitä tehdään, mutta Juha voi sen kertoa. Mutta tässä vähän tyypillistä kylän näkymää tuolla siellä sitä tosiaan savimajoissa ihan oikeasti he asuvat. Luulin, että se on semmoinen klisee, mutta se on ihan totta, että kaupunkien ulkopuolella savimaja on erittäin itse asiassa kätevä tapa. Se on niin kuin kesällä viileä ja talvella riittävän lämmin ja sen ympärillä se elämä tapahtuu. Mutta toki sitten monessa paikassa on just joku semmoinen iso koulu, kirkko, kylätalo ja tämä on just missä meidän koulutukset pidetään, niin on sellainen. Ja sitten se oli hauska, kun sieltä lapset ikkunan takaa kurkki, niin oli pakko ottaa siitä kuvaa, että he oli aluksi mukana, mutta sitten kun koulutus alkoi, niin sitten he lähti muualle ja meitä kierrätettiin siellä kylässä, näytettiin millaista se elämä on ja tuosta nähdään kohta videotakin,
kassavaa jauhetaan pienemmäksi ja siellä tosiaan niin kuin hyvinkin meidän näkökulmasta primitiivisellä tavalla ihan päivittäin eletään. Mutta taas oli pakko laittaa tähänkin kollaasiin mukaan toi vehreys, että se kyllä oli todella kaunista ja upeata. Et siinä mielessä vettä siellä riittää, mutta se, että tosiaan miten saadaan niille ihmisille sitä toimeentuloa ja ylipäänsä sitten sinänsä ruokaa, koska väkeä on hurjat määrät. Ja se vielä ehkä täytyy sanoa, että Luoteis-Uganda ja Pohjois-Uganda on siinä mielessä aika poikkeuksellinen paikka, että sinne on tullut Etelä-Sudanista, siis nyt en tiedä kymmeniä, satoja tuhansia pakolaisia, todella suuret määrät. Siellä on yksi niin kuin YK:n maailman suurimmista pakolaisleireistä. Mä silloin 2019 vierailin siellä. Niin tämä on niin kuin muutenkin jo köyhä aluetta, ja sitten tämä on asuttanut niitä eteläsudanilaisia, jotka on monet ollut siellä siis jo yli 10 vuotta muistaakseni. Mutta joo, katsotaanko Juha muutama video kylän elämästä. Katsotaan, joo. Tässä voi olla vielä jotain tuosta tavallaan vastaanotostakin, mutta ihan pieni hetki. Hetkinen. Pääsen tuosta edellisestä eteenpäin. Tässä oltiin tosiaan menossa sitten tuohon kyläkouluun tai kirkkoon, mitä rakennusta sitten oikeasti olikaan. Monitoimihalli, puhuttiin vähän siitä. Joo, ja tämä oli ihana, tämä keskellä oleva siniset housut, valkoinen paita nainen, niin hän oli oikein semmoinen superaktiivinen siellä selkeästi justiin. Taisi olla varmaan opettaja tai jotain, näin me pääteltiin. Joo, Master of Ceremony voisi sanoa. Ainakin tässä. Sitä, kyllä. Siinä sitten mäkin pääsin jammailemaan. Mutta se oli ihana nähdä, kuinka aidosti he oli kiinnostuneita meistä ja halusi niin kuin, toivottaa meidät tervetulleeksi. Tässä on sitten yksi versio tästä tervehdystanssista, jota päästiin näkemään myöskin sitten tuolla ulkona. Aika hauska tanssi. Sitten päästiin vähän kokeilemaan tai näkemään, että miten sitä kassavajauhoa tehdään, eli maniokki nimellä myöskin kutsutaan, ja tämä on aika alkeellisen näköistä touhua, eli niitä juuria on tuolla tuommoisesta puusta tehdyssä astiassa, ja sitä hakataan sitten tuolla tavalla, ja Harriet on tuossa sitten kertomassa just siitä, että miten tätä tehdään, ja hän itse asiassa kertoi myöskin, että miten hän on itse niin kuin nuorena niin tehnyt ihan samaa työtä omassa kotikylässään, ja totta kai sitten piti katsoa, että miten länkkärit onnistuu tässä. Niin mä ihan tarjouduin itse, että mäkin tuun kokeilemaan, mutta mulle vähän naureskeltiin. Vähän varovainen tämä ensimmäinen Miran kerta tässä, että varmaan seuraavalla kerralla menisi paljon paremmin jo. Ja sitten katsottiin, että miten niin kun vanha mestari Harriet sitten tätä tekee, kun on nuorena tätä tehnyt kovasti, niin hänellä oli ihan selkeästi erilainen rytmi ja voima ja tahti tuossa hommassa sitten. No sitten tässä on yksi jalostuksen vaihe sitten tässä jauhoissa, eli tuollaisen sihdin läpi katsotaan, että mitkä on tarpeeksi hienoa jauhoa, ja sitten noi jotka ei mene läpi tuosta sihdistä, niin ne menee sitten jatkokäsittelyyn tuohon puuvasaran alle, ja muu sitten siirtyy seuraavaan vaiheeseen. Ja tästä jos katsotaan, niin täällä on sitten tätä seuraavaa vaihetta, eli sitten myöskin niin kuin kiveä vastaan, että ei ole mitään tuulimyllyä tai vesimyllyä, vaan se on ihan käsipelillä sitten jatketaan ton
ton kanssa. Ja täällä on sitten sika ja pari possua ja tämän näköisiä siellä päin maailmaa. Mustia nekin. Joo. Tässä on tehdään sitten maapähkinävoita, peanut butteria paikalliseen tapaan, eli siellä niin kuin näkyy toi ruskea on sitten sitä maapähkinävoita. Katsotaan, oliko täällä sitten vielä. No sitten me palattiin kierroksen jälkeen takaisin tuonne monitoimihalliin ja siellä oli tämmöinen vastaanotto sitten tällä kertaa. Lapset oli harjoitelleet ohjelman. Joo, aikamoinen energia ja riemu vaatimattomista oloista. Mutta mua ainakin kiinnitti huomiota just tämä niinku kaikkien kauniisti pukeutuminen pääasiassa. Kun ajatellaan kuinka köyhä, niillä on puhtaat vaatteet, ne on usein aika kauniita. Toki on paljon teepaitaa ja jotain urheilupelipaitaa tuntuvat olevan suosittuja, mutta siis kauniita mekkoja, kauniita värikkäitä vaatteita. Ja aina puhtaita, ihan käsittämätöntä. Koska kaikki on savea ja mutaa ja semmoista punertavaa rautasta maata. No sitten nähdään, kun Harrit ja Mirakin tulivat paikalle, niin samat jamit vielä hetken aikaa jatkui. Ja selkeästi nämä Sylän nuoriso, lapset oli aika innoissaan, että myöskin me vanhat sitten otettiin osaa tähän jammailuun. Mä yritin heidän koreografiaa, mutta ei se ehkä ihan hyvin mennyt. Mutta mä en ollutkaan harjoitellut. Varmaan liikkuu nyt vähän hidastettuna tämä video ainakin täällä mulla. Joo, no nyt siirryttiin jo seuraavaan osioon, että jo voidaan jatkaa ehkä sieltä sitten. Joo, puhutaan sitten vähän siitä meidän päähommasta, eli koulutuksista. Eli tosiaan Vurrassa varsinaisesti koulutuksia ei ole vielä ollut. Tämä oli nyt semmoinen, niin kuin, siellä on niistä puhuttu, ja tämä oli sitten ensimmäinen tavallaan semmoinen kick-off, olisi voinut sanoa. Ja nyt on sitten Vurrassakin pidetty jo koulutuksia, mutta tästä lähdettiin, niin siellä oli tosiaan kaikki kynnelle kykenevät kuulolla lapsia myöten justiin, mutta että sitten myöhemmässä vaiheessa lapset lähti leikkimään, ja sitten jäätiin tänne Harriet ja minä ja Juha, ja sitten Winner niin kuin ikään kuin pitämään sitä semmoista alustavaa koulutusosiota. Ja tämä oli kauhean kiva, koska Winner kertoi siitä omasta yrittäjyydestään, niin se on aina se paras esimerkki. Minä olen kertonut omasta yrittäjyydestäni Suomessa, mutta mä koko ajan sanon sitä, että en minä tiedä, miten täällä asiat toimii, te tiedätte paremmin. Voin antaa ideoita, niin kuin just, voisiko miettiä tällaista. Ja onneksi meillä on Harriet, joka sitten jo hänen kanssaan sparraillaan jo aluksi. Ja sitten hänellä on ihana tapa, hän on muuten aika semmoinen iloinen, nopeatempoinen. Mutta sitten kun hän miettii, it could work here, niin silloin se on lupaavaa, että silloin me voidaan lähteä kokeilemaan jotain vähän uudenlaista toimintatapaa siellä. Mutta noista voisi katsoa muutaman koulutusvideon. Juhalla oli siellä muutama, mutta mullakin taitaisi olla. Katsotaan, jos mä vaikka tuosta vilauttelisin niitä ensin. Katsotaan, missä me ollaan. Katsottiin jo, niin mennään eteenpäin. Katsotaan, kuuluuko tämä ääni nyt multa, mutta tässä on vähän näytettä siitä, kun Harriet puhuu Lukbaratin kielellä. Ja siellä tuli tämä meidän slogan, mikä lukee teepaidassa, vietiin Harrietille noita työpaitoja, joita meillä itselläkin oli päällä. Eli Stop Dreaming, Start Doing, niin hän luki sen englanniksi, mutta selitti sen sitten Lukbaratin kielellä. Tässä Winner kertoo omasta yrittäjyydestään ja meistä ei ole tulkkaamaan ja tuskin tekään ymmärrätte, mutta toivottavasti kuulette vähän kieltä. Ja tyyliä puhua. Hyvin tyypillinen.
Eli nyt en tiedä kuinka hyvin teille kuuluu, mutta hyvin semmoinen hiljainen, rauhallinen, vaatimaton. Et mulla oli joka kerta siellä vaikeuksia. Nyt mä oon jo vähän tottunut, mutta sillä ekalla kerralla kun mä en ymmärtänyt, mä en kuullut mitä ne sanoi. Sitten se aksentti englannissakin on erilainen, mutta hyvin tällä he puhuvat hyvin varovasti ja muuta. Se on jännä ja Harriet on hyvin erilainen. Että hän sanoi just, että hän on välillä vähän niin kuin eksyksissä siinä omassa maassaan justiin, että kun hän on aika tämmöinen iloinen, energinen, niin kuin justiin nauraa tosiaan kovaäänisesti. Eli löysimme ehdottomasti toisemme tässä. Olimme hyvin samanhenkisiä. No mä voin vielä näyttää tämänkin, koska Juhahan sitten pääsi liininsaloja vähän avaamaan tonne, että Juha voi toki kommentoida. I'm demonstrating that with our lovely volunteers. Tässä oli tosiaan tarkoitus hiukan demonstroida sitten, miten tämmöisen yhden kappaleen virtauksella niin kuin saadaan niin kuin asioita tehtyä nopeammin ja varsinaisesti niin kuin tämä oli ajatus, että jos siellä esimerkiksi tämmöistä käsityöhommaa tehdään, niin ettei tehtäisi varastoon puolivalmiita töitä, vaan tehtäisiin ne valmiiksi aina sitä mukaan, kun saadaan, koska sitten ne on valmiina myytäväksi. Tämä demonstroitiin tämmöisellä kolikkopelillä, joka on aika tyypillinen ihan täällä länsimaissakin asian demonstroimiseen. Mietin, että olikohan mulla vielä. Sitten mentiin jo seuraavaan kyllä. Oliko Juhalla jotain videoita vielä tuolta? Joo, mä voisin tästä näyttää. Tässä keskusteltiin usein sitten myöskin niistä, että mitä kokemuksia heillä jo oli tästä yrittäjyydestä ja näin poispäin. Että tässä sitten Harriet käänsi Miran yrittäjätarinaa täällä Suomesta. Ajatus oli, että vähän sitä kautta myöskin inspiroitaisiin heitä tässä asiassa. No nyt mentiin jo väärään kylään tai seuraavaan. Väärään, mutta seuraavaan. Joo. Tosiaan niin kuin enemmän, totta kai emme voida siellä sanoa, että näin pitäisi, näin kannattaisi tehdä. Meidän rooli on enemmän semmoinen inspiraatio ja toki sitten just näiden koulutusten rahoittajarooli. Mutta että totta kai pyrkii omalla tarinallaan inspiroimaan, että tosiaan ei ehkä kuulunut tuossa, mutta just selitin sitä, että niin kuin pääasiassa justiin toimin täällä Suomessa ja haluan täälläkin auttaa yrittäjiä, aloittavia yrittäjiä, mutta nyt sitten myös täällä Ugandassa justiin niin kuin ystäväni Harrietin avustuksella ja halutaan justiin tuoda myös sitä yhteistyötä, koska sieltä puuttuu semmoisen luottamuksen ja yhdessä tekemisen kulttuuri, niin myös se on meidän agendalla, että pyritään kasvattamaan sellaista. Mutta joo, muutama sana vielä ennen kuin mennään seuraavaan kylään, niin tuosta paikallisesta ruuasta. Eli sitä pääsitte jo tuossa katsomaankin, kun sitä kassavaa jauhettiin ja sitten ihan ulkotulella tai jopa näissä savimajoissa. Eli hyvin savusta, eli puhuttiin just Harrietin kanssa, että jo se, että sinne tehtäisiin pieni räppänä reikä, joka meillä savupirteissä on jo tajuttu parisataa, kuinka monta 100 vuotta sitten Suomessa, niin silläkin helpottaa, että siellä on hyvin savuset ne monet savimajat, mutta paljon tehdään sitten myös ulkona, mutta ihan avotulella. Eli Harrietkin tosiaan, tässä on viimeinen kuva tai nämä 2 kuvaa Harrietin kotoa, niin hänelläkin kuitenkin on siis ihan erillinen keittiörakennus, jossa on avotuli, ei siellä ole hellaa. Ja tosiaan niitä ruoka keitetään tulella ja padassa. Mutta siinä tosiaan sitten kylässä meille tarjottu niin kuin herkkuateria, joka tietysti aiheutti meissä pientä paniikkia Juhan kanssa, että mitenhän nämä bakteerikannat nyt menee, mutta se on tosiaan heiltä todella suuri asia tarjota tämä ateria. Olisi ollut äärimmäisen epäkohteliasta olla syömättä. Niin kyllä me sitten syötiin, että siellä on tosiaan niin kuin perunoita tai sitten ne käyttää justiin tätä ruokabanaania paljon.
Sitten siellä on riisiä ja sitten erilaisia kasvismössöjä ja lihapataa, eli varmaan joku vuohi tai joku oli, en tiedä oliko ihan meidän takia teurastettu, että oli pieni sillä tavalla niin kuin vaivautunutkin olo sen takia, että me sitten tämän kylän vanhimpien niin kuin porukan kanssa syötiin siinä Savimajassa ja tosiaan kassava leipä muuten näkyy tuossa ja se on jännä siis, se on semmoinen aika pyöreä, en tiedä, oletteko joskus nähnyt ja sitä leikattiin lautasella, se on hyvin tiivistä, semmoista vähän massaa ja sen avulla syödään ruokaa ja se ei maistu millekään. Ja sitten me ostettiin kassavajauhoja. Täältä mä voin vaikka näyttääkin, kumpihan näistä oli kassavaa tuossa. Tuotiin, nyt mä en tiedä näenkö, kun mä en näe itseäni, niin näkyykö kassavajauho. Tämä on Winnerin tuottamaa kassavajauhoa, jota tuotiin sieltä ja ajateltiin, että me kokeillaan kassavasta tehdä jotain, mutta me ehdottomasti, jos tehdään leipää, niin laitetaan siihen suolaa. Mutta nyt kävi hyvä tuuri, että me käytiin tuolla Karibialla tässä viime viikolla ja siellä opittiin, että kassavasta tulee esimerkiksi hyviä lettuja ja muuta, että siihen niin se voi laittaa makeeksi ja siitä tulee hyvää. Niin mä luulen, että me kokeillaan ennemminkin sitä kassavareseptiä, koska tuo leipä oli kaiken kaikkiaan aika mautonta, mutta hyvin paikallista. Ja tuossa muuten kassavaa kuivatetaan, eli kylässä oli sitten tämmöisiä lautoja ihan siellä maassa, missä sitten kassavajuuren paloja on kuivumassa ennen kuin ne jauhetaan. Tuossa matkan varrella yhdessä ravintolassa käytiin syömässä, niin iloinen yllätys oli just, että he syö paljon perunamuusia. Niin tässä oli hienot tämmöiset purkeilla muotoilut kasat perunamuusia ja sitten lihapataa. Ja ihan hyvää ja maukasta, ei ole liian tulista ruokaa sinänsä, että ehkä ennemminkin vähän mautonta jopa. Ja sellainen hauska yksityiskohta, että kutsuu näitä meidän keitettyjä perunoita Irish. Joo, Irish potato. French fries ja sitten on Irish. Joo, me do you want Irish? Sitten me oltiin Irish coffee, no thanks. Mutta joo, se Irish on peruna. Ja sitten tässä on Harrietin meille valmistama ruoka, eli siellä on riisiä, perunamuusia, chapatti-leipää, eli sieltä tulee sitten vaikutteita vähän muualtakin, ja sitten tuommoinen lihapata. Ja tosiaan siellä Harrietin olohuoneessa syötiin sitten yhtenä iltapäivänä, ja siinä sitten meillä iloinen emäntä. Mutta ehkä pitää kuriositeettina kertoa, että emäntä oli toipumassa malariasta, ja sitten mulle ehkä nyt tästä ateriasta tai jostain muusta sitten tuli taas tämmöisiä omia turistivatsavaivoja, niin me ei oltu kumpikaan oikein hyvässä hapessa tuona iltapäivänä, ja esimerkiksi mä en uskaltanut sitten Harrietin ihanaa lihapataa edes maistaa, koska pidin vähän kevyempää ruokavaliota sattuneesta syystä. Mutta joo, lähdetään sitten siihen toiseen kylään, eli Aliba. Oho, nyt me tiedän Aliba väliin tuossa. Eli hyvin tosiaan erilainen kylä, hyvin erilainen vastaanotto. Täällä Harriet oli ollut jo niin kuin vuosi sitten tammikuussa pitämässä pari koulutusta. Ja nämä tiesi, mitä odottaa. He istuivat siellä rivissä, tuli kättelemään virallisesti tämmöisestä iloisesta soittolaulu justiin tervehdyksestä. Ei voinut puhua ollenkaan. Siellä hyvin virallisesti käteltiin, mutta selkeästi arvostaen ja niin kuin kunnioittaen. Mutta sitten mentiin istumaan ja heillä oli vihot ja kynät, mitkä tosiaan Harriet-koulutusten alussa aina näille osallistujille sitten antaa. He odotti siellä tosiaan, että nyt opiskellaan lisää tätä asiaa ja tosiaan niin kuin hyvin erityyppinen. Siellä istuttiin sitten ulkona niin kuin justiin varjossa ja sinne tuli paljon ihmisiä. Vähän semmoista on-off, sinne käytiin ja lähdettiin pois ja muuta, mutta selkeä kiinnostus tähän kyllä oli. Mä voin tuosta varmaan muutaman videon näyttää ja Juhalla on täältä sitten muistaakseni myös muutama video, niin katsotaan vaikka nuo tuosta ensin. Eli siinä taas sitten Harriet. Siinä pääsi Juhakin kouluttamaan. Her dedication. Ja tässä puhuttiin, Juha kertoo, millaista on olla yrittäjänaisen mies, koska meillä oli kauhean suuri myös tämmöinen, niin kuin pyrimme vaikuttamaan myös niihin asenteisiin, koska se, mikä mua kiinnitti sillä ensimmäisellä kerralla huomiota on se, että miehet vetää parhaimmillaan ilman minkäännäköistä taakkaa ohi moottoripyörillään, naiset kävelee 10 kilometrejä, ne pään päällänsä ne painavat kantamukset. Ja tavallaan niin kuin se, että eihän se tule sillä, että me kerromme, että tuo on nyt vähän väärin ja pitäisi kaikkien tähän osallistua. Siellä on esimerkiksi alkoholismia paljon justiin miesten keskuudessa. Niin tavallaan yritimme sitten esimerkillä, eli esimerkiksi Juha tarjoili, me vietiin sinne niin kuin aina joka kylään oli vähän suklaata ja vähän jotain evästä, niin tavallaan Juha tarjoili sitä samalla lailla kuin minä.
Ja sitten tosiaan, niin kuin Juha kertoi, millaista on olla yrittäjän mies ja kannustaa sitä kautta, niin kuin, että nämä miehet kannustaisi myös vaimojansa siihen yrittäjyyteen, koska yhteiskunta siellä niin kuin tuntuu, että monessa muussakin kolmannen maailman maassa on aika pitkälle naisten pyörittämä. Mutta joo, se siitä. Siinä sitten taas Winner esittelee omia tuotteitaan ja tuolla näkyy ne kassavajauhopurkit, joista sitten otimme muutaman Suomeen, ostimme. Ja olikohan mulla vielä tosta, no vielä yksi Harrietin. Ja tässä teemana oli paljon se justiin, hän sanoi oman nimensä, niin mä puhun just paljon siitä, että miettii justiin sitä, mitä itse haluaa tehdä. Ja sitten katsoo ympärilleen, että mille on tarvetta ja olisiko yhteistyömahdollisuuksia, koska tässä kylässä kiinnitti huomiota, että heillä oli 2 naista, jotka omistaa ompelukoneen, mutta he ei osaa ommella. Ja sitten siinä samassa kylässä asuu nainen, joka osaa ommella, mutta hänellä ei ole ompelukonetta. Ja tämä on hyvä esimerkki. Heille ei ole tullut mieleenkään, että voisikohan he jotenkin tehdä yhteistyötä. Eli voisiko esimerkiksi tämä ompelutaitoinen nainen opettaa nämä toiset naiset ompelemaan ja saisi lainata sitä heidän konettaan vastineeksi siitä. Mutta koska luottamuksen kulttuuria ei ole, niin tällaisia ei ole tultu ajatelleeksi. Eli me yritetään paitsi sitä, että ihmiset tunnistaa ne omat vahvuutensa, niin yritetään myös sitten saada heitä tekemään yhteistyötä, että yhden ihmisen ei tarvitse tehdä kaikkea. Siellä ei esimerkiksi niin kuin luottamuksen puutteen takia ole oikein mahdollista, että joku myisi koko kylän tuottamat tuotteet esimerkiksi markkinoilla, vaan jokainen sekä tuottaa että kävelee parhaimmillaan sen 10 kilometrin matkan markkinoille myymään tuotteitaan, koska ei ole luottamusta, että joku muu voisi ne myydä ja toisi vielä rahat takaisinkin. Niin tämmöisiä asioita muun muassa pyritään siellä edistämään. Ja siinä vielä sitten liiniä vähän sitten tässä toisessakin kylässä. In each of these, and now we are demonstrating when people are doing. Oho, no hän päätti nyt minulta forsquitata jonkun, niin Juha voisi näyttää tässä välissä sitten tämä PowerPointin forsquitata, niin yritetään kohta uudestaan, mutta Juha voi näyttää videoita tässä välissä. Joo, tässä on tosiaan Winner sitten kertomassa omasta yrittäjyydestään ja antamassa esimerkkiä sitten tälle porukalle. Ja tässä oli tosiaan, kun he oli jo saanut sitä koulutusta, niin tuolla nyt huonosti näkyy tuon yhden keltapaitaisen rouvan takana yksi vihreäpaitainen, niin hän oli oikein startup-hengessä ehtinyt aloittaa jollain alueella ja sitten huomannut, että ei toiminut, oli vaihtanut vähän ja oli sen jälkeen vielä laajentanut ja hän oli erityisen niin kuin kiitollinen niin kuin tuosta viime vuoden koulutuksista ja niin oikein liikuttava menestystarina kyllä sitten ja nämä jaettiin myös kaikkien kesken sitten, mitä kukin oli tehnyt, niin sillä tavalla tuli sitten niin kuin sitä oppia myöskin niiltä muilta. Mutta tosiaan tässä vähän kuulee sitä, että hyvin rauhalliseen ja hiljaiseen ääneen puhuttiin ja tuossa oli tosiaan tuossa pöydän ääressä hiukan hankala välillä aina kuulla, että mitä ne ihmiset siellä ulkona puhui, vaikka ei siellä mitään meteliä ollutkaan. Joo, ja oli tosi harmi, että me ei kehdattu kaivaa videokameraa tai kännykkää esille siinä vaiheessa, kun nämä henkilöt kertoi niitä tarinoitansa, koska ne on ihan käsittämättömiä, siis Harriet käänsi ne meille, ja kuinka Harrietia kiitettiin siitä, että miten hänen, siis ne muutaman tunnin opetuksensa tuossa kylässä on muuttanut heidän elämäänsä ihan erilaiseksi, niin se oli jotenkin tosi vaikuttavaa, mutta me ei oltu kysytty siinä vaiheessa lupaa, että saadaanko me kuvata, niin me ei sitten kehdattu siinä vaiheessa alkaa kuvata, ja se harmittaa, että sitä ei valitettavasti ole videolla, mutta oli kyllä vaikuttavaa.
No sitten kyllä päästiin vähän viihteellekin viimeisenä iltana. Käytiin ensin syömässä siinä Harrietin sitten poikien ja vielä poikien serkkujenkin kanssa. Ja tosiaan niin oli ihana tavata nämä nuoret reippaat. Siellä on Jay Bros, johon sitten meidän Juhakin pääsi mukaan. Kaikkien nimet alkaa J:llä näiden poikien serkusten nimet, niin Juhastakin tuli Jay Bros ja suorastaan niin kuin tai Jay Brosin jäsen, ja suorastaan liikuttava oli tämä Joel, joka on tuolla äärimmäisenä Harrietin vanhin poika, 13-vuotias, niin hänellä ei ehkä oikein semmoista isän mallia ole sillä tavalla, niin hän tykästyi Juhaan ihan kauheasti ja kysyi, että hei Juha, että voisitko sä opettaa hänet ajamaan autoa? Ja se oli mun mielestä niin herttaista, että toki hän on 13, että me joudutaan vähän tässä vielä odottaa, mutta Juhalla on nyt sitten keikkaa tiedossa Ugandaan myöhemminkin, mutta aivan ihanat pojat ja he lähettää aina terveisiä meille, niin oli tosi kiva. Ja sitten ehkä tuosta viereisestä kuvasta ennen kuin mennään illan bileisiin, niin tässä me ollaan Harrietin kanssa semmoisella tontilla, jonka Harriet on aikanaan ostanut silloin, kun hän oli vielä töissä. Ja hän haaveilee, että hän voisi rakentaa tonne talon, ja me haaveillaan, että siinä talon yhteydessä voisi olla Avadifon toimisto ja mahdollisesti semmoinen ekoturismikylä, koska tosiaan tämä oli semmoinen ajatus, mikä meille Harrietille syntyi jo silloin 2019, että me voitaisiin sitä kautta auttaa myös näitä paikallisia työllistymään. Ja tosiaan jos ja kun toivottavasti Avadifota voidaan niin kuin tavallaan kasvattaa sen toimintaa, niin jotta me saadaan se, nyt se on tämmöinen community-based organization, mutta jos me halutaan siitä sitten niin kuin seuraava taso, jolloin me saataisiin ehkä yhteistyökumppaneita siellä enemmän, meidän pitää olla niin kuin tämmöinen local NGO, ja se vaatii pysyvän toimiston ja osoitteen. Niin meidän unelmissa on, että jonain päivänä tuolla tontilla, jossa nyt oli lehmäkanttura syömässä puskia, niin olisi ehkä sitten Avadifon Aruan toimistokin, mutta se haave nyt on vielä kaukana, mutta haaveita pitää olla. Mutta sitten lähdettiin bilettämään illalla, siellä oli tämmöinen kongolainen bändi soittamassa, ja sitten tosiaan siellä kuunneltiin sitä, ja tässä nyt vähän huonosti näkyy on Winner, ja sitten meidän auton kuljettaja, ja katsotaan vielä muutama video siitä. Missäs mun videoni on nyt jonnekin kadonneet? Nyt mulla ei olekaan niitä kuvia, niin näytäpä sä Juha sun video tosta noin, näköjään sulki multa kuvatkin, niin jos sä otat ton videon, nyt mä haen sillä aikaa noita videoita. Se stoppas multa näköjään sitten paitsi PowerPointin, niin myös kuvat. Pieni hetki, mun täytyy tuosta katsoa, se on nyt ihan valmiina tuossa. Mä oon muuten poistanut sen tästä listasta, ei mulla olekaan sitä. Noniin, no teiltä jää nyt sitten valitettavasti bändin musiikki. Mä voin katsoa, jos vielä loppuun ehtii, meillä ei kauheasti muutenkaan ole aikaa, niin ehkä meidän täytyy mennä eteenpäin. Niin pistetään vähän aikaa sitten toi vielä takaisin tuo slaidi ja lähdetään sitten paluumatkalle. Eli paluumatka tehtiin sitten Murchison Fallsin kansallispuiston läpi, ja tämä on yksi Ugandan hienoimmista niin kuin kansallispuistoista, luonnonpuistoista. Ja tämä on niin kuin myös suorin reitti tietyllä tavalla tonne, mutta koska sisäänpääsy maksaa aika paljon, niin sitä en ole silloin viime kerrallakaan käyttänyt, mutta nyt sitten takaisin tullessa niin kuin itsemme palkitsimme. Eli tosiaan koko matka tehtiin ihan omalla kustannuksella, koska kaikki Avadifolle kerätyt rahat käytetään siihen, mutta tosiaan sitten itsemme päätimme kustantaa myös tuonne safarille sitten ja ajettiin tuon läpi. Ja tosiaan niin kuin vähän näkyy niin apinoita tommosia, tai vesipuhveleita, elefanttia. Ja tässä, missä Juha näkyy etualalla, päästiin vähän autostakin ulos, niin tämä iso eläinlauma täällä takana on norsulauma. En ole ikinä nähnyt näin isoa norsulaumaa, niitä oli ainakin 20-30 siinä. Mutta Juhalla on tästä videoita, niin päästetään nyt videot sitten valloilleen sen osalta. Ja muuten meillä on molemmilla päällä paidat, jotka saimme Harrietilta sitten kiitokseksi. Tosin tämä mun paita on vähän tiukka, että täytyy vähän laihduttaa. Niin tuossa on toikin, joo. No, tässä on nyt, tämä oli silloin paluumatkassa, oli hiukan sateista, ja tässä näkyy hiukan sitä, että minkä näköistä se tien kunto sitten voi olla. Ja tosiaan niin kuin, täytyy sanoa, että ne kuopat, joita siinä tiessä on, niin ne ei sinänsä niin kuin näyttänyt ihan hirveän pahoilta, mutta kyllä se aikamoista Afrikan masaasia oli, että se oli niin kuin todella rasittavaa se
se pelkkä istuminen siellä autossa, koska mutta tästä vedenpaisumuksesta me päästiin ihan hyvin ja kuivin jaloin ohitse sitten, että se oli sellainen, mutta tämä ei ollut vielä sitä kansallispuistoaluetta. Tässä on nyt kuva, siellä näkyy tuolla keskellä yksi kirahvi ja sitten tosiaan tässä on näitä vesipuhveleita tai mitä nämä nyt sitten ovatkin. Sarvet niillä ainakin on ja vähän tuommoisia sonnin näköisiä kavereita. Siellä sitten kans kirahvi. Nämä oli harmillisesti usein aika kaukana. Siellä häntä heiluu ja kohta hän huomaa, että täällä on joku auto, joka häiritsee hänen ruokataukoa ja lähtee siitä sitten pikkusen kävelemään. Me voidaan katsoa tuolta tarkemmin, kohta on vähän parempikin video, niin mennään tästä eteenpäin. Siinä on kuva. Ja tässä sitten näkyy toinen lounastava kirahvi ja valitettavasti sitten tietysti kun kuuluu vähän autoääntä, niin niiden tekee mieli sitten lähteä vähän etäämmälle, niin kuin tämäkin. Häntä heiluu ja karkottaa moskittoja tai mitä lie. Semmoinen me kuultiin noista moskitoista tai näistä malaria levittävistä hyttysistä, että se on niin kuin ilta- ja yöaikaa, eli päivällä ei tarvitse niistä olla huolissaan. Mutta uljaita eläimiä noi kirahvit kyllä, että hienon näköisiä. No siinä on kuva sitten villisiasta. Siellä on 3 kirahvia, en tiedä näkyykö oikein hyvin, mutta tässäkin on tämä yksi kaveri, katsoo suoraan meitä kohdin. On tuossa vähän niin kuin puun kohdalla, ettei näy. Tässä näkyy tuollainen villisika vähän lähempää. Siellä on kuva yksinäisestä norsusta, mutta tosiaan hänkin sitten päätti siirtyä tuonne puskien suojaan, että siellä ei näy muuta kuin häntä vähän heilumassa enää. Et ihan lähelle noita norsuja ei päästy sitten, mutta se lauma oli tosiaan aika vaikuttava näky sitten kyllä, mistä Mira näytti. Ja tässä näkyy nyt siitä kuva kanssa. Ja siellä tuli jossain kohtaa pieni älämölö, joku astui varmaan jonkun varpaille, niin siellä kuultiin ja nähtiin pientä hässäkkää siinä laumassa, mutta aika nopeasti se rauhoittui sitten siellä. No, tässä on jälleen näitä vesipuhveleita, ne ei ollut niin kauhean tarkkoja meistä ihmisistä. Ja tässä on ehkä sitten paras video-otos noista kirahveista, kun hän kävelee siinä kanssa vähän poispäin meistä sitten. Mutta tosiaan sillä tavalla ollaan safarilla oltu aikaisemminkin, ja tämä oli sillä tavalla vähän rauhallisempi, että täällä ei ollut 10 autoa jahtaamassa niitä eläimiä niin sanotusti, vaan saatiin olla aika lailla keskenään. Tällaisia erilaisia pienempiä ja vähän isompiakin apinoita oli monessa paikkaa tien varrella. Tuossa nyt vähän ujoina tässä kuvassa yksi kaveri istumassa tienposkessa. Ja täällä on sitten, tuli vähän Lappi mieleen, mutta siellä on yleensä ne porot, jotka käpöttelee siellä asfalttiteillä, niin tässä oli sitten tämmöisiä meidän serkkujamme, jotka tuntui viihtyvän tuolla tien puolella. Jaha, nyt multa katosi sitten toi seuraavan eteenpäin menoon, mutta ehkä mä lopetan tähän kohtaan. Niin pieni niin kuin näkökulma siihen, että minkä näköistä eläimistöä siellä oli. Kyllä, sitten päästiin takaisin Kampalaan eli pääkaupunkiin ja siellä tavattiin Baldwinin Hanna, joka on meidän opiskelukaveri ja asunut jo yli 10 vuotta Ugandassa ja Afrikassa jo sitä ennenkin ja hän on sitten meidän Avadifon neuvonantaja siellä Kampalan päässä ja tosiaan hänellä taas oli ollut joko pöpö siinä juuri, niin pidimme etäisyyttä, että hänellä on nyt ei näy tässä maski, mutta oli maski päälläkin, ettei tartu, että kyllä tosiaan tietenkin tuolla Afrikassa on vähän erilaiset pöpöt kuin meillä Euroopassa.
Sitten me oltiin päättäjäislounaalla samassa ravintolassa, missä mä olin tämän paikallisen järjestön kanssa syömässä edellisen reissuni päättäjäislounasta. Eli tuolla näkyy Victoriajärvi taustalla ja tämmöinen ihana terassiravintola ja siellä sitten ihanat ruuat. Et pääsääntöisesti oikein hyviä ruokia ja voi sillä tavalla syödä ravintoloissa ihan turvallisin mieli, että toi kylässä syöminen meitä vähän mietitytti, mutta Juha selvisi ihan ilman ongelmia ja minulle nyt sitten ehkä jostain tuli, mutta toisaalta just pohdittiin sitä, että kun Juha ei sairastunut samasta ruoasta, että ehkä minäkin sain sen jostain muualta. Ja siellä asuttiin sitten tämmöisessä hotellissa, joka oli aika lähellä kirkon ulkomaanavun niin kuin maatoimistoa ja tämäkin vaikutti oikein kivalta hotellilta, eli jos yhteinen matka jossain vaiheessa tehdään, niin toikin voisi olla sitten vaihtoehtona Kampalassa. Ja tässä viimeisessä kuvassa vielä kirkon ulkomaanavun toimisto, jossa me käytiin sitten viimeisenä päivänä vielä maajohtajan kanssa juttelemassa, että voisimmeko jollain tavalla tehdä yhteistyötä heidän kanssaan, että pienen niin kuin järjestön on vaikea saada isoja asioita aikaiseksi ja he pääsääntöisesti oli hyvinkin niin kuin kiinnostuneita tästä meidän tehokkaasta tavasta toimia ja siitä, mitä ollaan jo saatu aikaan. Tosin nyt mitään ihan semmoisia konkreettisia projekteja ei heillä ollut nyt sitten alkamassa, mihin voitaisiin liittyä, mutta katsotaan sitten, ainakin saatiin paljon vinkkejä ja jossain vaiheessa Harriet on menossa tapaamaankin sinne Wycliffea, että he voi keskustella sitten mahdollisista muista ideoista. Mutta siinä tosiaan meidän matka, nyt huomaan, että tunti on käytetty ja ymmärrän, jos jonkun täytyy poistua, mutta ihan muutama sana siitä, mitä opimme. Eli meidän apu todellakin siellä on tarpeellista ja hyvin paljon arvostettu. Se oli ihanaa, että can you help us, niin kuin nyt käännän Harrietin sanoilla, tämä tuli Luke Baratin kielellä, mutta se miten he niin kuin sanoivat, että voisitteko te auttaa meitä niin kuin tässä, että kun meillä ei, niin kuin, että me ei tiedetä, mitä meidän pitäisi tehdä. Eli he arvostaa sitä ja selkeästi se oppimisen halu on suuri. Ja se, että niin kuin tosi pienellä panostuksella, toistaiseksi me ollaan pääsääntöisesti tehty tätä omarahoitteisesti, tosin moni nyt teistäkin on jollain lailla tukenut meitä, kiitos siitä, mutta pääsääntöisesti ollaan rahoitettu tätä itse ja pienelläkin rahalla ollaan saatu jo paljon aikaiseksi, eli se ainakin vakuuttaa, että sen ei tarvitse olla ihmeitä, kun sitä tehdään osaavasti ja suurella sydämellä. Meidän täytyy lähteä ihan perusteista. Osa näistä ihmisistä ei osaa edes lukea. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin jo, niin halu siihen oppimiseen on ja siihen eteenpäin menemiseen on. Se haaste on muun muassa tämä luottamuksen puute. Eli tavallaan yhteistyö on tosi hankalaa ja siihen me pyritään panostamaan myöskin, jotta siellä voitaisiin erikoistua niin kuin justiin, tai jotta voitaisiin tehdä yhteistyötä toisaalta. Eli joku voi olla hyvä jossain ja toinen jossain muussa ja he pistää hynttyyt yhteen niin sanotusti, niin he voi luoda jotain uutta yhdessä. Mutta tällä hetkellä se ei ole, niin kuin se on heille hyvin vieras ajatus, että näin voisi toimia. Siihen pyrimme koulutuksilla niin kuin just tämmöisellä niin kuin luottamuksen rakentamisella keskittymään. Toinen niin kuin mittava ongelma on se, että siellä ei ole minkäänlaista säästämisen kulttuuria. Että kaikki mitä saadaan, se käytetään saman tien. Niin nyt sitten ajetaan semmoisia, tätä tekee kaikki niin kuin muutkin niin kuin justiin järjestöt, että he niin kuin tavallaan siihen säästämiseen kannustaa, mutta se on hyvä pitää siinä mukana. Se ei ole meidän ehkä pääfokuksessa, mutta se, että jos ei ole mitään, mitä voisit investoida, että koskaan voisi ostaa jotain konetta tekemään jotain asiaa, koska sä oot käyttänyt kaiken rahan, minkä sä saat, niin toki se on haaste sen yrityksen laajenemiselle tai kasvamiselle, niin toki sitäkin niin kuin pidetään siinä esillä. Ja se, miten suuri merkitys tällä on, koska ne perheet on tosi isoja. Ja jos ajattelee, että yksi henkilö siellä osallistuu koulutukseen ja aloittaa jonkun elinkeinotoiminnan tai laajentaa tai kasvattaa tai tehostaa sitä jo olemassa olevansa, niin se vaikutus voi olla, että keskimäärin se vaikuttaa noin 10 ihmiseen. Ja jos koko kylässä, me ollaan nyt päätetty tänä vuonna keskittyä juuri erityisesti tähän Burraan ja Alibaan, eli yritetään tehdä näistä nyt semmoisia meidän esimerkkikeissikyliä, niin mikä vaikutus sillä on koko kylän hyvinvointiin kaiken kaikkiaan, että siellä pystytään vaikuttamaan niin kuin laajastikin näihin. Ja se, minkä jo mainitsinkin, niin kun katsoo sitä maisemaa, sitä väestöä, sitä tienvarsia, lapsia ja nuoria on tosi paljon. Ja jos ei me niin kuin pystytä tavallaan niin kuin ikään kuin, tai he ei työllisty siellä, ja jos me ei pystytä jollain lailla auttamaan heitä, koska heillä itsellä ehkä ne
keinot ja ajatusmaailma. Se on tämmöinen mindset-asia myös pitkälle. Se ajatusmaailma on eri, jos me ei pystytä heitä saamaan kannustettua siihen niin kuin itsenäisen elinkeinotoiminnan aloittamiseen, niin ei heillä ole siellä toimeentulomahdollisuuksia näin raadollisesti ajatellen, niin he on sitten kolkuttelemassa Euroopan ovia jossain vaiheessa. Ja Afrikka on iso manner, eli siinä mielessä tuli kyllä semmoinen olo, että tärkeällä asialla tässä olemme. Haluatko sä, Juha, lisätä tähän vielä jotain? No ei, aika tyhjentävästi kerroit, että tosiaan niin kuin, sanotaan, että positiivinen vire on, ja se niin kuin mikä mulle tuli, että tavallaan osin he elää hyvin alkeellisissa oloissa, osin ne meidän ensin katsomastaan niin kuin alkeelliset asiat niin kuin näyttäytyy sittenkin aika niin kuin fiksuina ratkaisuina ja näin poispäin, mutta kyllä just tämä luottamus ja sitten se säästäminen, niin ne on niin kuin isoja asioita sitten myöskin siinä yritystoiminnassa, niin niihin pitää yrittää satsata. Kyllä. Ja tosiaan jatkossakin mielellämme tukea otamme vastaan, ja tosiaan meillä on myynnissä muun muassa näitä tämmöisiä Stop Dreaming and Start Doing -teepaitoja justiin, ja sitten voi ostaa näitä vastuullisia lahjoja, mitä osa teistä on jo ostanutkin, ja toki voi ihan lahjoittaakin rahaa. Eli nyt luovuttiin myös verkkokaupasta sen takia, että ei käytetä niin kuin turhia kuluja oteta mistään muusta kuin siitä, mitä aidosti haluamme tehdä, eli auttaa näitä ihmisiä siellä. Niin nettisivuilta tuolta avadifo.fi-org, nyt mä oon muuten kirjoittanut tuohon väärän sivun, .org on tuo osoite, niin sieltä löytyy tosiaan niin kuin tarkemmat tiedot justiin ja muut, mutta nyt on tämmöinen myös pikavaihtoehto, eli viikon ajan voi MobilePayn kautta maksamalla mun puhelinnumeroon. Avadifolla ei ole omaa puhelinnumeroa, koska vältämme kaikkia turhia kuluja, mutta tosiaan mun puhelinnumeroon MobilePaylla maksamalla, niin nämä menee suoraan Avadifo ry:n tilille nämä rahat. Eli 10.3. asti tuohon 040 5511 558, eli Mira Kivistön nimellä olevaan numeroon menevät maksut menee suoraan Avadifon tilille. Ja meillä on tosiaan rahankeräyslupa ja ollaan tosiaan niin kuin virallinen toimija, mutta koska ollaan niin pieni, niin tosiaan niin kuin nyt tehdään tätä pääsääntöisesti omarahoitteisesti ja tarve sille on suuri ja toivotaan, että voidaan jatkossakin sitä toimintaa siellä jatkaa. Mutta hei, kiitos kauheasti, että olitte mukana kuulemassa tätä meidän Ugandan tarinaa. Toivottavasti saimme välitettyä jotain siitä kokemuksesta, mitä me siellä koettiin. Ja mä todella toivon, että jossain vaiheessa olisi mahdollisuus järjestää semmoinen ryhmämatka sinne ja voisitte päästä kokemaan tätä samaa tunnelmaa, mitä me saatiin siellä kokea. Niin pysykäähän kuulolla, mutta kiitos mukanaolosta tässä. Kiitoksia.